Kuovaariksen jurtta täytti tänä keväänä 4 vuotta. Meidän ensimmäinen keikkamme oli Pariisiin ja nyt sitten sen jälkeen ollaan tosiaan kierretty aika monta eri maata. Jurttaan mahtuu aikuiskatsojia noin 70, lapsikatsojia 90. Jurtan pystytys kestää 8 tuntia, purku. Ennätys Rostokissa tehtiin tunnissa. Tunnissa on jurtta purettu ja löytiin auto-ovet kiinni ja matkaa. Jurtta mahtuu tuommoisen isoon pakuun ja joskus, jos meillä on jurtassa myös oma lattia, että se voidaan pystyttää vaikka suolle. Tosin useimmin ollaan kyllä palatseissa kuin suolla, mutta suokeikkojakin on ollut. Mitäs tuosta jurtasta? Se on, toi on niin sanottu Džingis Khanin malli, jossa on tuommoiset kaarevat lappeet. Sillä ollaan saatu hiukan pelivaraa noille näyttelijöille, ettei pää kolahda heti kattoon. Pariisissa 2 mongolia yritti ostaa meiltä tämän jurtan, mutta Markku, joka on siis suunnitellut ja rakentanut tämän jurtan, ei suostunut myymään meidän onneksemme. Kuka sitä kotiansa myisi? No tosiaan ei meillä ole muuta vaihtoehtoa. Meillä on vain tuo 1 jurtta. Tarvetta olisi kyllä enemmällekin, mutta ei aika ja raha ole vielä riittänyt. Mutta katsotaan, jos tässä vielä toinenkin jurtta saataisiin aikaiseksi. Sille olisi nyt painetta, koska Quo Vadis perusti juuri tänä kesänä Quo Vadis Madridin ikään kuin filiaalin Madridiin. Ja siellä asiat on lähtenyt liikkeelle pelottavan nopeasti. Ja saattaa olla, että jossain vaiheessa me joudutaan, meidän logistiset ongelmat muuttuu semmoiksi, että Markku joutuu nikkaroimaan meille uuden isomman jurtan, jonne mahtuu paljon katsojia ja teatteri Quo Vadis tulee vihdoinkin taloudellisesti kannattava hanke. Joo. Itse asiassa muuten kello taitaa olla niin paljon, että meidän täytyy mennä madridilaisten kanssa harjoittelemaan. Kyllä, joo. Okei, lähdetään. Joo. Niin. Tää on siitä hämmentävä tää tila, että kun tässä tulee lähelle katsomoa, niin sitä on todella lähellä. Pieni askel saa aikaan sen, että sitä on yhtäkkiä keskellä niin kuin valtavan laajaa tilaa. Tässä pystyy tekemään yhtä aikaa äärimmäisen intiimiä ja hyvin pienellä liikkeellä luomaan niin kuin laajoja, jopa niin kuin joukkokohtauksia. Tämä tila lattioineen antaa mahdollisuuden myös tehdä perinteisen teatterin lisäksi musiikkiesityksiä ja tanssia. Tämä on tilana sen mallinen, että se on tavallaan tanssijalle epätavallinen, epätyypillinen tila, mutta meillä on erittäin hyviä kokemuksia siitä, että liike piirtyy hyvin tarkkana ja merkityksellisenä tässä pyöreässä tilassa, jossa silmän takana lepää pitkä kaari, jossa pieni liike eteenpäin saa aikaan sen, että niin tavallaan liikkeen intensiteetti tulee ikään kuin lähikuvaan. Pyöreä tilahan on perinteisesti myös pyhä tila. Ja se on semmoinen elementti, joka meidän on, me hyväksymme sen ja me nautimme siitä.